Olen Tapio Puolimatka, kasvatuksen teoria- ja traditio- emeritusprofessori, käytännöllisen filosofian dosentti, kristillisdemokraattien EU-vaaliehdokas. Ja yksi ongelmallinen kohta EU:n strategiassa on sen globaali terveysstrategia. EU pyrkii keskittämään valtaa maailman terveysjärjestölle. Se pyrkii edistämään tätä suunniteltua maailman terveysjärjestön pandemiasopimusta ja muutoksia kansainvälisiin terveyssääntöihin, jotka keskittäisivät valtaa maailman terveysjärjestön johtajalle, antaisi hänelle oikeuden päättää siitä, että milloin on maailmassa joku mahdollinen taudin aiheuttaja, jonka perusteella voitaisiin julistaa kansainvälinen hätätila, ja antaisi hänelle oikeuden myöskin määritellä yli kansallisvaltion demokraattisesti valittujen edustajien päättää siitä, minkälaisia toimenpiteitä ja minkälaisia sulkuja ja esimerkiksi minkälaisia rokotuksia kansalaisilta voidaan vaatia ja miten heidän liikkumista voidaan rajoittaa. Ja nyt kun me tiedetään koronapandemian ajalta, että silloin meille esitettiin, että ne tarjotut koronarokotteet on tutkittuja, turvallisia ja tehokkaita. Ja nyt ihan viimeisimpänä kehityksenähän on se, että itse esimerkiksi AstraZeneca on itse vetänyt oman rokotteensa markkinoilta, koska se on aiheuttanut Britanniassa useita kymmeniä kuolemantapauksia todistetusti. Ja nyt sitten jos ihmisiä esimerkiksi estettiin tekemästä työtä, niin kuin Suomessa estettiin ihmisiä tekemästä sosiaali- ja terveysalalla työtä, jos ei ottanut näitä rokotteita, jotka nyt jo rokotevalmistajat itse myöntää vuosipari myöhemmin, sen jälkeen kun niitä on yleisesti julistettu täysin turvallisiksi ja tehokkaaksi, ja nyt sitten ne ei ole edes kelvollisia enää käyttöön, vaan ne vedetään pois markkinoilta itse tuottajan toimesta, koska se pelkää tietysti että niitä valtavia korvausvaatimuksia, jotka heihin voi nyt kohdistua. Niin meidän ei tule niin kuin, eli toisin sanoen maailman terveysjärjestö on epäonnistunut koronapandemian hoidossa. Se on julistanut turhia pandemioita, niin kuin apinarokkopandemian, jolla ei ollut mitään järjellistä perustetta, joka on johtanut käytännössä mihinkään. Eli käytännössä sen johto ei ole osoittanut niin kuin pätevää johtajuutta, eikä meidän tule niin kuin keskittää terveydenhoitoa koskevia päätöksiä tällä tavalla kansainväliselle toimijalle, jonka rahoituksesta 80% on yksityisiltä rahoittajilta, samoilta rahoittajilta, jotka hyötyy näistä rokotevelvoitteista. Niin kuin Bill Gates kertoo, että hän hyötyy rokotteisiin laittamistaan sijoituksista 20-kertaisesti, niin niiden tuotto on niin suuri, erityisesti kun nyt valtiot ja kansainväliset organisaatiot pakottaa ihmisiä ottamaan rokotteita. Eli yksi kaikkein tärkeimpiä asioita, joista on nyt pidettävä kiinni EU:ssa, on se, että jokaisella ihmisellä on perustava ihmisoikeus päättää omasta terveydenhoidostaan. Ja tämä liitto näiden globaalien lääkejättien ja valtioiden välillä, niin se on purettava. Se korruptio lääketeollisuuden ja lääketutkimusten ja lääkejournaalien sisällä, se on paljastettava. Ja valta ei ole keskitettävä, vaan se on hajautettava. Ja se perimmäinen valta terveydenhoidosta on jokaisella ihmisellä neuvotellussa oman lääkärinsä kanssa.